on sitten kierroksia vain, että joo. Ei löy tyhjää ja liidaamalla lähden. Eko 1 lähtee tästä. Hana! Hyvä lähtö tuli, hyvä lähtö tuli. Ja siitä viedään lojuvaa vasenta. Ei oo paha, ei oo paha, ei oo paha. Siinä vain vähän sisälle vaan käynyt vähän. Noin, hienosti menee. Ja vähän lisää sitä viikkaa vielä. Noin, ja sitten viedään siitä oikeaa. Vähän tiukempi tämä on. Urahan nyt vain. Ja sitten oikein, sitten menee loivana. No mennä vaan. Hyvä, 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 hyvä. Yes. Ja sitten viedään siitä oikeaa. Vähän on tiukempi, vähän on tiukempi. Käännä vain sisälle. Joo, joo, ei mitään. Kun vain pidät roput uras. Noin siitä. Ja sitten siitä vasenta. Ei oo mikään. Mene, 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 mene. Hana, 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 hana. Noin. Ei mitään. Urahan, joo. Roput vain urahan. Ja sitten siitä viedään vasenta, ei oo mikään, menee, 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 menee. Ja sitten oikea siitä, ei oo paha, käännä vaan sisälle vähän, noin, hyvä, menee ylitte, komiasti, hyvä. Ja sitten siitä vasenta, noin, ja sitten täällä tulee ensimmäinen takapiikki oikea. Pidä sisälle, sinne niin vasta, sillä pidä sisälle, hyvä. Ja käännät sinne kunnolla, noin. Anna mennä, anna mennä, mennä, anna mennä, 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 mennä. Joo, joo, vaan kakkonen, vaan kakkonen, kakkonen. Hyvä, hyvä. Koko ajan tehosti. Ei se mitään, ei se mitään. Nyt päätään mennä vain suoraan. Ja sitten tässä tulee ensimmäinen eka huomio. Kiristyvä oikea. Ja kääntää tästä, tässä on kohden merkki. Ei muuta kuin sinne vaan nyt, ei vaan käännä, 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 käännä. Ja sitten tästä lähtee, suoraan päästä lähtee vasenta. Siitä kääntää vähän, noin. Ja sitten tästä tiukempi vasen. Käännä sinne, käännä, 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 käännä. Noin, noin, hana, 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 hana. Hienosti tuli tuossa yleisö hyvästi. Noin. Ja sitten viedään siitä, ja suoraan päästä lähtee. Vähän tiukempi, terävämpi vasen tulee täältä näin. Siitä niin käännä, käännä sinne, käännä. Uras pidätys sitten, vaikka on, olidaan kapilla tiellä. Ja loivana menee sitten oikea. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja sitten siitä viedään suoraan. Ja sitten vasenta tästä pikkusen lyhempi on. Ja menee sitten loivana. Ja siitä lähtee oikea. Ei oo paha, mene sisälle vaan pyörää. Hyvä, noin. Käännä vähän sisälle vielä. Hyvä, noin. Ja sitten viedään siitä nyppy kaasu pois. Kaasu pois, kaasu pois, kaasu pois. Ja sitten vasenta täältä. Hyvä, hyvä, ei oo kiire. Noin. Ja sitten viedään sitten tiukka oikea tästä, tiukka oikea. Noin, hyvä. Ja vasen tulee täältä päästä. Tiukka on vasen. Noin, mene, hyvä. Sori. Meni mun piikkiin täysin tuo. Ei mitään, mennä vaan. Ja nyt piirään tästä loivana vasenta. Noin, hienosti vetää kyllä halperi. Ja siitä vasenta, ja sitten siitä pikkuusen vähän. Katsotaan minkä tämä on. Mene ylitse. Noin. Sitten oikea täältä tuloo. Ja sitten tiukka vasentua täältä, tiukka tuloo. Tiukempi on. Noin, hyvä, mene sitten. Hyvä. Siitä, tiukka vasentua tästä näin. Vain pidä suoraan, että haet ruvut koko ajan. Ja sitten tiukempi oikea. Noin. Maita lapa oikea. Mene, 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 mene. Hyvä. Mene hienosti. Mene nyt vain uudas. Katsot, ei hyppää pois uudasta. Noin. Sitten sisällä vaan. Noin. Ja oikea menee siitä. Ei oo mitään erikoista. Ei voi tehdä. Ja sitten suorasti, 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 suorasti. Hyvä. Ja sitten suorapäässä vähän vasenta siitä viedään. Vaan urahan nyt vain sinne. Noin, jees, hienosti. Ja sitten viedään loivana. Menee loivana, menee loivana, menee, menee, menee. Ja sitten menee tämäkin vielä loivana. Anna mennä vaan, anna mennä vaan. Noin. Ja sitten siitä vain. Nyt vaan siitä urahan vain. Ja sitten vauhtia pois. Täältä on joku romu nyt sitten. Noin. Ja sitten viedään lisää. Noin, tulee takapiikki tästä vasen. Takapiikki vasen tulee tästä. Käännä sinne, käännä, käännä. Ja urahan, urahan, urahan. Ja kakkonen, kakkonen, kakkonen. Hyvä. Noin, jes. Jumalauta, tää on raskas. No niin, sitten, no niin, vasen tulee tässä jukempi. Käännä sinne, noin. Ja sitten sieltä niin oikeaa. On vähän tiukempaa, kääntää, noin. Ja sitten siitä varotaan vähän, kato, kato, kato tästä mihinkä vie. Noin, hyvä. Ja suoraan menee, ihan varmasti, kaasu pois. Yes, nyt sitten vähän tässä vauhtia pois. Noin, käännä sinne, käännä lisää, kääntää lisää, hyvä, noin.
Noi. Hyvä avaus on kuule oikeasti. Ja Raimo Sakari laulaa. No niin. Hei, nyt sitten katsotaan vähän täältä mikä tulo. Se on tiukempi. Joo. Näin. Sitten oikealle. Noin. Ja vasen on tiukka tästä. Ei kun. Menee noin hienosti. Hyvä. Mitä täältä tulo? Ja sitten menee. Loivana menee vasen. Sitten menee. Hyvä. Ja oikea tiukempi tästä. Näin käydään vähän. Noin. Ja nyt on 90 ennakko siitä oikealle. Käännä sinne niin. Noin. Passin uraho vai? Tuolla autokorra. Mä uskon sen, että on ihan varmasti ohjaustehosti tuolla autolla ajaa. Ja vasenta menee siitä. Noin. Ja sitten Loivo. Tiukempi on vähän tämä näin. On vain sisällä pyörää noin. Ja veto päällä. Kaasua. Joo ja sitten tästä näin. Mikä tää on? Eka huomio, se on siltä vain. Kaasu vain pohjassa. Joo, hyvin tuloo. Ja sitten oikeaa viedään siitä. Vähän tiukempi kirraa vähän täällä. Noin, hyvä. Ja sitten noin. Nyt menee hienosti. Ja suorapäästä lähtee vasen. Siitä vähän katsot. Noin. Sinne, aukeaa se. Ja oikea vähän tiukempi. Tää on vähän tiukempi. Ja sitten takapiikki tulee sieltä, niin kohdemerkki. Käännä sinne vain, käännä vain. Joo, hienosti, hyvä. Mikä vittu tää on? Ja sitten, siinä on, eka, taas, se on tiukka, kääntä oikealle, kääntä, pudottaa vasen, voi hyvä. Noin. 11.4 on tultu. Ja siitä nyppyä, anna mennä vaan, hyvä. Ja suora päästä lähtee sitten vasen. Tiukempi on tämä täältä vähän. Noin. Ja nypyltä, katsotaan, siellä on joku romu. Se on. Mikä tänne on tällä tavalla laittanut tällä? Itse keskellä tietä. Noin. Ja sitten vasenta siitä. Noin. Ja oikeaa. Katsotaan vähän tänne. 40 on piha-alue, tarkempi tästä oikealle käy. Vittu. No ei se mitään. Ja tiukempi vasen tuo täältä, tiukka on. Ja käännäkään. Ja käännän. Se vittu karton. Ei pysy vaihteen päällä. Kakkonen ei pysy. Joo. Ei, mitä tapahtuu? No vitun karton. Joo, ei se mitään. Sitten täällä tulee mailalapa. Minä kakkosta no niin. Ja sitten tästä on tiukempi vasen, tiukempi. Noin. Ja oikeaa menee siitä yli. Ja sitten täältä tiukempi oikea. Noin. Ja vasen piikä menee, kääntää vähän. Noin, hyvä. Ja sitten vasenta täällä kääntää. Op, ja vasenta. Tiukempi on tiukempi. No hyvin pieni. Joo, hyvä. Se on silja se kakkonen jo. Joo. Ja sitten vasenta menee siitä. Anna mennä vasella kolmosella. No, antaa mennä vaan. Joo, no niin. Ja tiukempi vasen tästä. Tiukempi on. Mennä sitten keulerilla vaan. Hyvä, noin. Ja sitten vasenta tästä. Kääntää vähän lisää, noin. Hyvä. Ja sitten tästä. Noin. Hyvä, menee hienosti, noin. Ja sitten siitä vasenta. Ja kääntää. Ja maali tulee siitä. Noin, ja sitten oikealle siitä vielä maalin jälkeen kääntää. Anna mennä vaan. Yes. Vittu vaan loppu. Mä uskon sen. Ai,